Tervetuloa taas täällä Kasper, ja tänään teen sen, mitä olen sanonut tekeväni, mutta en ole upannut niitä videoita, missä olen sen sanonut, koska ne ovat feilanneet täysin. Joten tänään opetan teitä, miten ladataan Fraps koko versio ilmaiseksi. Joten ensiksi menette Googleen. Googlessa pistätte tämän linkin siihen, minkä tulen pistämään. Menette sinne. Tässä. Mitä teette? Ottakaa hetki. Joten täällä taas, anteeksi tuo häiriö, se oli pientä säätöä. Joten kun olette painaneet tuosta download, teillä pitäisi tulla ladatuksi semmoinen tiedosto kuin Fraps Free RAR. Mitä teette, tai siis niin, ensiksi tarvitsette WinRARin, joka on tietenkin tuo juttu tuossa tuo kirja. Ei kirjahylly, vaan kirjakasa. Avaatte tämän. Otatte tästä tämän. Sen pitäisi avata sellainen install, minkä nyt oli install-ikkuna, josta sitten lataatte sen. Sitten kun olette ladannut, ja se sanoo completed, painatte close. Teidän pitäisi löytää Fraps teidän desktopilta, joka minullakin kävi juuri äsken. Ja voilà, se on teillä siinä. Täällä on kaikki asetukset. Sitten pari perusasetusta. Jos haluatte kuvata jotain muuta kuin peliä, painatte tuosta Monitor Aero Desktop DVM. Silloin se alkaa kuvaamaan desktopia ja tuonne pitäisi ilmestyä tuommoinen, kunhan teillä on täällä FPS-settingeissä tuo FPS painettuna. Ja niin. Sitten täältä voitte mennä Hide Mouse Cursor Video. Pistin se juuri äsken. Ja niin. Suosittelen 120 tuohon, se tuottaa vähän vain lagia. Sitten tästä voitte setata kaikki nämä. Tai sitten voit hide overlay tai noin. Mutta juu. 12, katsotaan jos mä pistän tuohon vaikka F9. Ja täältä mennään movie, siis FPS. Mitä tapahtuu F12? Se piilottaa sen. Siis ei piilota, vaan siis se vaihtelee tuolta paikkaa. Mutta joo. Tässä oli perustutoriaali, miten ladata Fraps 3.5.99 version build 15618. Joten tämä oli miten minä sen tein. Toivottavasti tämä auttoi teitä. Jos auttoi, jättäkää tykkäystä, kommenttia, mitä tekisin seuraavaksi. Ja tilatkaa, jos haluatte tietää heti kun tulee uusi video. Nähdään seuraavaksi.